Uusitun semaforiravintolan ravintolapäällikkö Mervi Heinänen, mitä semaforissa on nyt muuttunut, kun tänään on avajaiset? Eli tosiaan kaikki pinnat on remontoitu, ihan lattiat, seinät, katot. Eli tosiaan kaikki pinnat ja sitten vessat on uusittu ihan kokonaan. Sekä baaritiski, eli kaikki joo. Miksi semafori muuttui? No nyt oli aika tehdä muutoksia, että tosiaan kovassa käytössä ollut paikat, niin ihan asiakasviihtyvyydenkin vuoksi oli pakko tehdä. Millainen semafori on nyt verrattuna siihen, mitä semafori oli ennen tätä suurta muutosta? Eli toimintaperiaatehan sillain, eli liikeidea pysyy samana, mutta vaan tavallaan laajentuu. Eli tulee erikoiskahvit ja sitten pikkupurtavaa asiakkaille mukaan otettavaksi sekä sitten à la carte -ruokailu iltaisin ja viikonloppuisin. Koska täällä on viimeksi tehty remonttia? Eli on tuossa 2000-luvun, sanotaan noin 2004-2005 on niin kuin viimeksi sillain kunnolla täällä siistitty paikkoja. Onko esimerkiksi hinnoissa tai ruokalistassa nyt muutoksia? Joo, eli à la carte -listaan. Täällähän ei ollut ennen iltaruokailua eikä viikonloppuisin ruokaa ollenkaan. Eli sehän tulee nyt ihan kokonaan uutena tähän lounaan lisäksi. Miten tärkeä sun mielestä ravintolapäällikkönä tämä muutos semaforille nyt on ollut? Eli todella tärkeä. Eli että saadaan lisää asiakkaita tänne ja on hyvät siistit paikat, niin on mukavaankin sitten palvella ihmisiä täällä.